moikka! Tervetuloa mun keskiviikkopäivään mukaan. Ollaan jo aika pitkällä keskiviikossa. Mä tässä odotan jo vähän toimettomana. En vitti aloittaa mitään. Odotan, että milloin ruokatilaus tulee. Eiköhän se kohta tuu. Otettiin tosiaan taas. Tehtiin eilen illalla. Mietittiin taas, että mitä sitä taas tilaisi. Aika lailla samoja tuotteita jälleen kerran. Voin näyttää teille, kun te olette näistä ruokaesittelyistä hirveästi tykännyt. Niin voin vilauttaa, kun olen käynyt ne hakemassa. Mutta mä ajattelin nyt näyttää teille tähän videon alkuun apteekkiostokset, mitä mä kävin hakemassa. Mä olen pitkään jo suunnitellut, että pitää ostaa, niin nyt mä ostin. Ja ostin tosiaan Bepanthen ai-silmätipat. Nämä on ihan mun lempparit. Siellä olisi ollut niitä kertakäyttöä tai semmoisia pipettejä, mutta mä tykkään tästä, koska tässä lukeekin, että tämä säilyy avattuna 12 kuukautta. Tämä sopii piilolasien kanssa, niin tämä on ihan mun lemppari. Toki en ole muita edes testannut, mutta kun testasin tätä, niin sen jälkeen olen oikeastaan käyttänyt vaan tätä. Ja nyt mulla on aikoihin ollut. Mä pystyn käyttämään kyllä piilareita ilmankin. Mä käytän semmosia, kun mä näytän teille. Mä käytän näitä. Tää on mun lemppari, Dailies Aqua Comfort Plus. Nää ei kuivu silmiin, nää on jotenkin kosteammat kuin ilmeisesti tavalliset nää Dailies linssit. On elämäni aikana useampia erilaisia kokeilu ja aina vaan palannut näihin, että on kokeillut kuukausipiilareita, on kokeillut semmosia just minkä kanssa voi ilmeisesti nukkuakin, mutta en ole mistään semmosista tykännyt. Ja plus mä suosin näitä kertakäyttöisiä myös sen takia, että nämä on tämmöisissä pienissä steriileissä pakkauksissa. Mä laitan steriilit linssit aamulla silmiin ja illalla heitän pois. Ja mä oon käyttänyt näitä vuosia. Ja nyt mä voin kertoa teille, mistä mä tilaan mun linssit. Mä oon tilannut Lensonilta, Lensweiltä, mutta nyt viime vuosien aikana, onko mä vuoden, ellei pidempään jo. No en muista, mutta semmosesta kuin Alensa. Ja mun mielestä siellä nämä on nyt ollut kaikista edullisimmat. Tämmönen yksi paketti. Katsotaan, mitä se tällä hetkellä maksaa siellä Lensalla. Ja mä tykkään siitä, että nämä tulee no tossa heti kun Googleen laitto Alensa, niin ne on tossa toisena 15.03 tällä hetkellä. Tämä pieni paketti. Ja mun mielestä niillä on sille, että sä saat vähän niin kuin edullisemmin, kun sä ostat useamman paketin, että mulki on nyt niinku kolme tämmöstä tilattuna. Niin tosiaan niin näitten kanssa sitten Bepanthen ai-silmätippoja. Ja ne tosiaan apteekista. Sitten mä hain apteekista Panadolia tonne meidän lääkekaappiin vähän täydennystä. Ja sitten Gigaplast La Roche-Posayn. Tää on Julian kasvorasva, hän käyttää tämmöstä. Ja kans on monesti on tilattu. Mä oon yleensä tilannut sieltä Oloapteekista, mistä mä oon teille aikaisemminkin maininnut. Ja itse asiassa Oloapteekista nyt puheen ollen, niin voitais käydä kurkkaan. Mä näytän, mitä me viimeksi sieltä Oloapteekista tilattiin. Tosiaan täältä pääsee kätevästi. Tästä näkyy heti, jos on jotain. No niin, liity sisäpiiriin, saat heti 5 euroa ostosrahaa. Katsotaan, onko täällä nyt jotain tarjouksia. Täällä on tosiaan kans näitä Oloapteekista voit tilata tälleen vaikka kotisohvalta. Täällä on vaikka minkälaisia erilaisia silmätippoja. Kattokaa, siinä on Bepanthen ai-silmätipat nyt, -15. Ja mitäs minä maksoin tästä?
mä sitten kyllä näitä hintoja kannattaa vertailla, mutta minä nyt en malta odottaa, että mä saan postissa tämän paketin, niin kävin ihan paikan päällä ostamassa. Tässä on myös nämä, mitä mä tarkoitin, että noita pipettejä. Ja joo, mutta täältä löytyy. Ja katsotaan sitten vielä, mua kiinnostaa toi Kikaplast. Kikaplast, täältä mä yleensä siis Julialle tilaan tässä. Ei, kun se on tuo 40-millinen, 886. Joo, ja se oli meidän apteekissa 10.75 tänään. Et joo, täällä on pikkasen edullisempaa aina jotkut tuotteet. Ja täältä me viimeksi ostettiin, mäpä näytän teille. Tää on mun lemppari huulirasva, tämä Ako. Ja kattokaa, se on edelleen muuten tarjouksessa. Meillä siis minä käytän, Masa käyttää. Tytöille on myös annettu, niin täällä on 3 kappaleen tämmönen säästöpakkaus, missä on 3 noita huulivoiteita, niin 10,05 €. Niin me tilattiin tämmösiä meille. Muutama setti, niin kannattaa käydä hyödyntämässä. Yli, niin kuin aina. Ja väsyneetkin silmät, niin nehän tuntuu semmoiselta kuivilta. Mäkin, jos mä teen koneella just juttuja ja puhelimella, niin jo ihan se, että ne niin kuin kuivuu, niin se saa semmoisen tosi ärsyttävän niin kuin tunteen sinne silmään. Mutta nämä on ihan super kätevät. Ja se näissä on myös hyvä tosiaan, että piilolasin kanssa niin nämä ei, niin kuin, ei sumenna näköä. Tiedättekö, kun jotkut silmätipat tekee sen, että se on sitten hetken aikaa silleen, että sä et näe mitään. Mutta nämä on kätevät. Mutta joo, nyt mennään tuonne Holo-apteekkiin, niin katsotaan. Ja mä voisin laittaa tämän videon alle itse asiassa kuvauskenttään linkin, jonka kautta pääsette ostamaan täältä teille jotakin tarpeellisia tuotteita. Täällä on tosiaan vaikka mitä. Ja tää on mainoslinkki. Ja sen kautta, kun klikkaatte ja teette ostoksia, niin sillä tavalla tuette myös minua ja minun YouTube-kanavaani. Eli sieltä tulee sitten mulle pieni komissio, palkkio. Mutta mä oikeasti, tää on ollut vuosia mulla käytössä tää Olo-apteekki. Ja mä oon tykännyt tosi paljon. Nopea toimitus. Ja täältä voi ihan rauhassa klikkailla, valita itselle sopivia tuotteita ja rauhassa tutustua niihin. Never up, never down, never. Like a theme in a song, clever. Feeling high, feeling low at the same time. Feel so right, then I'm mä lähdin hakemaan nyt ruokatilausta. Tuli hetki sitten toi tekstiviesti. Ai että. Täällä paistaa ihanasti toi aurinko. Siis mun mielestä aamuyöstä mä kuulin, että olisi niinku vettä satanut. Niin se vissiin satokin, kun täällä oli vähän märkää. Mutta nyt on aivan ihana syksyinen tämmönen aurinkoinen keli. Tosiaan viime viikolla haettiin Julian kanssa sieltä Jumbon Prismasta, kun kerroin, että siellä ei tarvi kantaa mitään tai sille, että ne tulee nostamaan kärryn kanssa, tuovat siihen autolle saakka. Mutta nyt mä menen tuohon meidän lähi Prismaan, niin täytyy itse käydä sit sisältä noukkiin laatikot ja katsotaan. Veikkaa, että pari laatikkoa tulee varmaan taas. Mut joo, ihan kiva. Ihan kiva
taas saada jääkaappiin vähän täytettä, kun ei se meinaa olla, kun ihan jotain rippeitä. Tai ei ole ainakaan mitään, mistä tehdä niinku ruokaa. Oli siellä itse asiassa yksi pieni jauheliha. Eikö joo, jauheliha taisi olla. Mä ajattelin tänään tehdä makaronilaatikkoa pitkästä aikaa. Ja mietittiin tuossa hamppareitakin, mutta nyt tällä hetkellä niin ainakaan mun ei tee yhtään mieli hampparia, vaikka siis hyvää se on se, mitä me ollaan itse tehty. Jauhelihasta pihvi ja masa on grillannut tuossa grillissä. Mutta jotenkin nyt kun mä ajattelen niin kuin hampurilaista, niin ei tee mieli. Onks muilla muuten silleen, että välillä niin kun mietitte jotain ruokaa, niin on silleen, että ei yhtään kyllä nyt maistu ja ei totakaan tee nyt mieli. Ja sit vähän mä hyvin usein teen ruuankin silleen, että mitä mun tekisi mieli sen mukaan. Mutta tietenkään ei se aina onnistu. Mutta niin siis silleen, että tuntuu hassulta alkaa tekemään myös sellaista, mikä ei niin yhtään maistuisi. Että no teenpä tän nyt, jos tää maistuisi vaikka huomenna. Ja otin tähän nyt tähän tilaukseen otin myös pari valmisruoka-annosta. No niin kuin Juliaa ajatellen, että on sit helppo lämmittää vaikka mikrosta joku lounas, jos ei ole just sillä hetkellä esimerkiksi, että mä en ole tehnyt mitään tai ei ole fiilistä vaikka kokkailla. Kyllä Juliakin osaa itse kokkailla, jos se haluaa, niin kyllä se itselle tekee. Mutta vähän silleen myös välillä niin kuin päästään niin kuin helpommalla. Että nykyään on niin paljon eri noita valmisruoka-aterioita ja mä en koe itse, että siinä on mitään pahaa, jos sä niin kuin yhdistelet. Että niin kun sä teet itse ruokaa, mutta sit sä myös käytät valmisteita tai puolivalmisteita, niin kuka siihen on niin kun mitään sanomaan, että nyt sä teet jotenkin väärin tai ei noin saa. Et yleensä me ollaan vaan itse itsellemme niin ankaria ja ajatellaan, että kyllä mun nyt pitää alusta loppuun tehdä joku ruoka, että sit mä oon niin kun hyvä ja sit näin. Mutta ei se, en mä niin kun, mulle ainakin itselle, niin kunhan se arki on helppoa, se ruoka maistuu kaikille, niin se on ehkä se, millä mä niin kuin menen tai ja haluan niin kuin mennä ja elää tätä mun elämää. Että mä en rupea niin kuin sillä mun päätäni vaivaamaan, että onko mä tehnyt sen ruoan alusta saakka itse kastikkeita tai muita niin kuin myöden. Että toki jos on aikaa ja haluan, niin totta kai saa tehdä ja näin, mutta niin kuin mulle on ehkä aina, tai ollut pitkään jotenkin se, että helppoa, yksinkertaista, jos se maistuu kaikille, niin se on hyvä, se on pääasia. No niin, pääsinpäs perille. Täällä olikin vähän täyttä taas täällä parkkihallissa. Mut mä en nyt ota teitä tonne mukaan, mä käyn napsaa hakeen ne ja sit hurautetaan kotiin ja katsotaan sitten yhdessä, mitä tuli tällä kertaa tilattua. Niin pieni hetki. Okei, ruuat on kyydissä. Tiedättekö, mikä oli ihanaa? Siis mä en edes tajunnut siinä viestissä, luki kyllä, että se noutopiste on niin kuin vähän muuttanut eri paikkaa. Siis se on ollut aikaisemmin niin kuin heti kassojen jälkeen, eli kun on pitkä rivi kassoja, ja sitten sen jälkeen on ne kaapit, mistä niin kuin otetaan ne tilaukset. Ja se on ollut mun mielestä tosi jotenkin hassus paikassa, tuntuu, että sä oot koko ajan siinä tiellä tai sun tiellä on koko ajan joku. Niin nyt oli fiksusti siirretty tonne sivuun, missä on semmoinen tavallaan rauhallinen paikka. Siitä on paljon mukavampi noutaa noita ostoksia. Kävin hakee Firen kyllä tuolta vielä niin kuin Prismasta, siis ihan se jäi tosta tilaukselta pois, mutta nyt on tavarat kyydissä, kuulkaa. Kyllä se tuli taas kaksi laatikkoa ja yksi pussi, missä on pakasteet. Niin nyt lähdetään kotiin katsomaan, mitä tuli tilattua.
Multa on hei useampi kysely, että olisi kiva, että mä avaisin paljon meillä menee kuukaudessa ruokaa rahaa, niin eilen sitten kurkattiin tuolta meidän S-bonus tiedoista, kun tosiaan siellä näkee, niin semmoinen keskikuukausiostos on ollut noin 800 euroa pyöreästi, että aika lailla siinä 600-800 euron kieppeillä mennään kuukausitasolla, ja se oli siis vuosittainen arvio. Toki on sitten jotain piikkejä, kuten esimerkiksi jouluaikaa, niin menee enemmän, tai loma-aikoihin. Never up, never down, never. Like a theme in a song, clever. Feeling high, feeling low at the same time. Feel so right, then I'm wrong, hoping I'll be fine. But I get up, I always do. I never think, I always do. Never thought I wouldn't jump, oh what a fool. Mä pääsin kotiin. Katsotaas nopeasti nää. Täällä on tosiaan pari kurkkua. Kahvia. Lisää pari appelsiinimehua. Sitten näköjään Masa ottanut myös alkaa nää Julian toiveesta. No en tiedä. Anyway, tulee syötyä näitä smoothie-hedelmiä. Ne on hyviä. Sitten otettiin pesuaine täyttö. Siis pyykinpesuaine täyttöpullo. Ja huuhteluaine. Sitten täällä on pikakaurahiutaleita. Sitten pakettikastikeaines. Sitten otin vanulappuja, vanutyynyjä. Persimoneja, ne on hyviä nyt. Sesonki aika. Ja sitten täällä on karbonaaraa, näitä pikavalmisruokia. Sitten kurkataan. Taas nämä pakkaseen menevät. Tällä kertaa otettiin smoothie hedelmiä. Tässä on ananas, mango, papaja. Sopii hyvin tuonne blenderiin vaan, niin saa kevyttä smoothieta. Ja toinen on tämä marja, eli mansikka, banaani ja mustikka. Nämä on hyviä, mutta harvemmin näitä tilataan, mutta nyt on. Ja sitten otin yhden pussin lankkuperunoita ja ranskalaisia. Olikos ne kuupin ranut? Ai, täällä olikin vielä toinen pussi näitä marjoja. Sitten otettiin pelmenejä pitkästä aikaa, tai nyt on ollut pieni tauko. Yhdessä vaiheessa syötiin näitä aika usein, mutta pari bussia niitä. Ja sitten mä otin Classic Wok-vihanneksia tähän tilaukseen. Sitten kurkataan tää viimeinen laatikko. Täällä on tosiaan 1 litra maitoa, pari meetwurstipakettia. 2 kermaviiliä, laktoositon juustokerma, 1 kappale ja sitten otin ihan normi ruokakermaa. Noita käytetään aika usein ruoanlaitossa.
Sitten pari punaista maitoa. Täällä on tää fairi, minkä mä kävin hakemassa vielä erikseen. Sitten päärynä vanilja, jukurtteja, näitä pieniä. Taas 3 kappaletta. Ja sitten lakremaa. Näitä on 1, 2, 3, 4, 5, 6. Laittaa pikaisesti tuonne kylmään. Pepperoni-siivuja. Näistä tuli meidän lemppari. Nämä on oikeasti hyviä. Sitten oivariini, iso paketti. Ja tässä on nämä valmisruuat, mistä mä jo mainitsinkin. Otin siis tämmöiset, että on nopea jotain lämmittää, jos nälkä iskee. Näkkikastike muussilla ja lihapullat ja muus. Ja sitten täällä on yksi naudanliha. Naudan jauhelia. Mutta tämmöiset ostokset tällä kertaa. Katsotaan, mitä sitten seuraavalla kerralla tulee ostettu. Ja tosiaan tähän mä kuvasin tuolta vähän S-Pankin näkymää, mistä meillä tosiaan keskitetysti kerääntyy noin, niin on kiva sitten seurata. Eli tässä on tosiaan nämä isot Prisma-tilaukset, mitä tehty. Tässä on edellisen niin kuin vuoden, koko vuoden tavallaan nämä summat, että tollainen meillä jakautuu. Ja ei olla koettu, että menisi jotenkin ihan hirveästi liikaa. Toki on varmasti asioita, mitä ei tarvitsisi ostaa tai voisi jostakin niin kuin nipistää. Mutta kyllähän se on jo näkynyt hinnan nousu ja tuossa alhaalla näkyykin tuossa taulukossa, että tosiaan siellä on ollut tämmöinen piikki joulukuussa, niin silloin menee kyllä eniten rahaa ruokaan. Ja sitten tietty kaikki loma-ajat, että silloin kun ollaan niin kuin enimmäkseen kaikki kotona, plus toikin meillä menee sille, että meillähän sitten myös välillä esikoinen syö, välillä syö tyttöjen niin kuin poikakaverit, tai no tällä hetkellä enimmäkseen nuorimmaisen poikakaveri, että ihan kyllä aina jos meillä ollaan kylässä, niin kyllä sitten tarjotaan, että kaikki saa syödä, ketä meillä niin kuin viettää aikaa. Mutta mun mielestä toi on ihan jees, että paljon enemmänkin voisi mennä, mutta onhan se ihan selvää, että ruoka on kallistunut, että se on suurin kuluerä asumiskustannusten jälkeen tällä hetkellä. Hei, tähän loppuun mä haluaisin vielä kiittää. Ihana, kun olit mun mukana hakemassa ruokaostoksia ja katsomassa, mitä me tällä kertaa ostettiin. Mä toivottelen kaikille oikein ihanaa loppuviikkoa ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Pistäkää peukkua ylös, jos tykkäsitte videon sisällöstä ja käy ihmeessä ottaa kanava tilaukseen. Ja tosiaan, jos jotakin apteekkituotteita tarvit, niin käytä ihmeessä mun linkkiä, mikä on tuolla kuvauskentässä. Mä laitan sen tähän videon alle. Voikaa hyvin ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!